morjes pöytää ja se on torstai, toivo on täynnä. Onko se ollut tänään niinku hernesoppa, päivä ja pannari? Eikö torstaisin aina uskomuksen mukaan vedetä sellaista? Joo, päivä täys, nyt lähdetään duunin pihalta kotia kohti. Katso, onko kakarat lisääntynyt? Eikä ne enää tässä vaiheessa lisännyt. Palaa pohjaa vaan. Ei mitään, komea on keli, kuulkaas, perkele. 20 on lämmintä. Syyskuuta eletään, eihän tässä voi olla kuin tyytyväinen. Ei, kyllä tää sopii oikein mainiosti, tämmönen ilma. Vaikka ensi kevääseen asti. Ja sitten alkaa uudestaan. Pallo pyörii. Joo. Päivä täynnä, himaan päin. Jos lähtis taas kolmas päivä peräkkäin lenkille. Mitä sä ootte mieltä? Mä itse on sitä mieltä, niin mä tainan kuulkaa tehdä, kun ilmakin on näin kiva. Niin. Vaan allataan jalkaa toisen eteen ja ensi viikolla sitten arkena aloittaa taas. Otetaan tuota salireeniä taas vähän mukaan enemmän siihen. Tässä alkaa tuota jalkoja treenaa taas. Jalkaprässiä ja kyykky ottaa. Ne täytyisi ottaa nyt enemmän taas mukaan tuohon tulevaan kauteen. Niin sanotusti. Kome on keli. Mitä radiosta tulee? Rock and roll. Ja ideana on tosiaan, että musiikkia päivää. Tässä kello se on vähän yli 4. Siellä meni hieno jeppi. Oli kyllä komia näkö. Viikonloppu, joo, lähdetään vähän hakee jendakalaa. Yritys on kova, joo. Saa nähdä mitä. Panas vähän valoa kansalle, joka pimeydessä vaan, niin kattoluukut auki. Näin se toimii. Noin, nyt saatiin valoa kansalle, joka pimeydessä vaanii. Joo, lenkille jos lähtis. Mites teidän päivä on mennyt? Toivottavasti kaikilta teillä on mennyt ihan hyvin. Mulla meni hyvin. Taas tuli paljon tehtyä, hommat sai tehtyä mitä piti ja huomenna jatketaan. Se on huomenna perjantai, viikonloppu lähenee. Kyllä. Ei saatana, palakin kiittoa. Äärittekin liipottaa aurinko nyt. Siis tulee tuot ylhäältä suoraan tähän mun isoon päähän. Niin parempi lyödä luukut kiinni. Voi, kun mä aina unohdata turpavyö. Panaa se kiinni, ettei käy huonosti, jos napsahtaa vaikka kolari. Nythän on hienoa, jos kenellä on prätkänen. Nythän kannattaa vielä mennä ottaa vuoden viimeisimmät tyypit ennen ensi kesää. Tämmöisillä kielellähän se on kiva ajella, jos pyörää on. Jos pärrä on, niin ei muuta kuin urkku auki ja hanaali. Tää on ajattu turpakin taas. Kasvaa niin perkeleen nopeasti aina ne jouhevat. Saa höylää niitä vähän väliin niin sanotusti. Oho, mulla alkaa olla löpökin vähissä. Täytyy huomenna tankata. Huomenna käydä tankilla. Ei siinä muu auta. Mut joo, ei mitään, mä jatkan tästä. Kulkaas kotia päin ja sit vaan tennariin jalkaa ja jalkaa toisen eteen ja vähän kävelee. Menkää teki, nyt on hyvä ilma. Ei muuta kuin kaikille hyvää torstain jatko. Joo, morjentes. Katos, lapsia yrittää tietää, niille pitää aina antaa tietää. Se on numero 1. Kato, hienosti kiittivät pienet lapsukaiset. Hyvin kasvatettuja lapsia. Mut joo, ei mulla muuta. Moro!